No niin, täällä ollaan Rovaniemellä päättynyt juuri tässä Suomi vastaa Slovakia U20-maaottelu ja Konsta Kapani saadaan haastattelu. Morjesta Konsta. Moro moro. Mitkä on fiilikset pelin jälkeen? Ihan hyvä, että päästäisiin pelaamaan tuossa maajoukkueen mukana ja sitten hyvää peliä siitä, että toki nyt se oli vähän eri taso joukkue siinä, mutta siis ihan hyvä kamppailupeli. Niin, ensimmäisessä erässä Slovakia laittoi vielä ihan hyvin kampoihin, mutta toka ja kolmas erä oli aika selvää teidän vientiä. Joo, se eka erä se meni vielä vähän siinä semmossa, no ei nyt voi sanoa jännittelyssä, mutta vähän semmossa hakemisessa. Ja sitten kun saatiin pelistä paremmin kiinni, niin se oli hyvä peli. Kyllä. Pakko ottaa niin, kiinni tuohon sukunimeen, Kapanen, suomalaisen jääkiekossa. Se on semmoinen sukunimi, että sillä on pitkät perinteet. Sä oot itse Sami Kapasen poika ja isoveli. Kasper pelaa NHL ja muistetaan totta kai Suomessa hyvin siitä ratkaisumaalista 2016, niin minkälainen pelaaja Konsta sitten on? Voitko kertoa vähän itsestä, että mitkä koit itsellä ekanakin vahvuuksiksi? No kyllä mä pidän mun luistelua silleen vahvuutena tai silleen, että luisteluvoimainen pelaaja ja sitten tykkään pelata kiekolla, niin kun hyökkäys päätyy enemmän, mutta toki kaksisuuntainen pelaaja, että hoidan myös puolustus. Tehtävät omassa päässä, ja, niin kuin, mutta sanoisin, että hyökkäys päätyy, yritän tuosta tulosta. Kyllä, ja mitä tuossa seurasin, niin tykkäät myös taklata ja et paljon ahtaita paikkoja arastele, että aika vauhilla mennä niihin. Kyllä, sitä pitää, ei sitä voi ruveta arastelemaan, sitä pitää kovasti pelata. Joo, maajoukkue tosiaan täällä nyt kokoontuu täällä Rovaniemellä kohti vuodenvaihteen kisoja ja sä oot 2004 syntynyt. 2003. Anteeksi, 2003 syntynyt perään, kyllä. Ja sä oot niin oliko näin, että ihan ensimmäisiä kertoja nyt maajoukkueen vaiheessa? Joo, viime vuoden puolella pääsin ekoja kertoja tuohon siihen haastajaporukkaan ja nyt on tässä päässyt mukaan. Kyllä. Onko tavoitteena kisa? Kyllä, ei tässä muuta ole kuin kamppailla siitä paikasta. Niinpä. Tulevalla kauella onko vielä tievossa, että onko pelipaikka U20 kalpassa vai liigassa? No tällä hetkellä on ollut siinä liigaporukan mukana, että siitä mä kamppailen sitä paikkaa, mutta sen näkee sitten, että ei vielä osata sanoa eikä halukkaan sanoa mitään. Mm-hmm. Siitä kamppaillaan siitä paikasta. Teillä Kalpassa, minkälainen porukka? Oulustakin on sinne pelaajia tullut, siellä on muun muassa Kasper Puutio, ja nyt Ville Ruotsalainen siirtyy Kärpistä Kuopioon. Kuopioon tuntuu olevan imua. Miten itse näet tämän, että mikä Kuopiossa on hyvä, että sinne tullaan? Ja totta kai nuorten MM-kisossakin, niin oliko 5 pelaajaa peräti Kalpasta? No mä en tiedä, olisiko se semmoinen, että Kalpaa pidetään silleen, että niinku nuoret pääsis pelaamaan siellä, että sitä kautta haetaan sitä pelipaikkaa, että pääsee just liigaa pelaamaan ja sitä roolia paremmaksi sieltä niinku just Kärpissä. Ja se on iso hyvä seura, niin sitten, että siellä ei välttämättä pääse niin hyvin pelaamaan, niin sitten mä veikkaan, että se vähän Kalpa vetää silleen, että täällä pääsis pelaamaan paremmin. Mm, kyllä. Sanoit tuon luistelun sun vahvuuksiksi, niin se on tietenkin sieltä isältä perittyä nopeutta. Joo, se voi olla sieltä, että isovelikin on suhteellisen nopea, sanoisin, mutta varmaan sieltä se lähtee. Kyllä. Oliko Konsta katsomassa silloin, kun Kasper ratkaisee maailmanmestaruuden? Olit paikan päällä? Oli. Okei. Minkälainen hetki oli? No en mä nyt hirveästi enää muista, on sitä jonkin verran aikaa, mutta siis... Ja ei minä tiedä, se oli aika innoissaan siinä. Varmasti. Joo, tosiaan, miten NRissä, kun isoveli pelaa, niin tuleeko yöllä katseltua pelejä vai aamulla tekstit ei vielä tuloksia? Ei hirveämmin pysty yöllä katsoa pelejä, että kuitenkin oma arki pyörii tai silleen, että ei kehtä valvoa hirveästi. Välillä niitä primetime-pelejä, mitkä alkaa 8-10 aikaa, niin niitä katsoo, mutta ei hirveämmin sitten jälkikäteen. Joo, onko sulla ollut ihan pienestä asti selvää, että sä haluat jääkiekkoilijaksi? Kyllä. Ei ole ollut mitään epäselvyyttä. Kuka esikuva? No en mä tiedä, voiko tähän nyt sanoa, että isää, mutta jos haluaa sanoa jotain muuta, niin sit siellä on tällä hetkellä on McDavid ja semmosia nopeita, McKinnonia ja Crosby ja sen semmosia. Kyllä, mulle kelepaa oikein hyvin se esikuvaksi sun isä Sami Kapanen. Sitä on itselläkin tullut kyllä fanitettua kovasti. Tähän loppuu vielä, Konsta Kapanen, annetaan mahdollisuus sulle laittaa terveisiä jollekin. Eli kenelle haluat tähän Rovaniemeltä terveisiä lähettää tämän videon välityksellä? Ei minä, mummolle ja ukille vaikka. Ei, muuten suku on täällä, isä, äiti ja siskot on täällä. Niille laitan. Selvä. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Tsemppiä tähän viikonloppuun ja tulevalle kaudelle. Kiitos. Kiitos.